Mä olen Sofia Lehto, 36-vuotias ala-asteen opettaja ja mulla on 2 lasta. Tässä on mun parhaat ystävät. Tää on Julia, ammatiltaan terapeutti. Ja tää taas on Emmi, toimittaja, tän Julian siski. Se oli jotain viime marraskuuta, kun mä kutsuin ne mun kanssa kahville, koska mä tarvitsin apua. Minulla on ikävelvollisuus kertoa teille hiukan huonoja uutisia. Hän on meidän koulun uusi rehtori. Koska kustannuksia ei ole saatu laskemaan tämän enempää ja oppilasmäärät ovat näinkin vähäisiä, voi olla välttämätöntä, että tämä koulu tullaan lakkauttamaan ja sulauttamaan suurempaan ja parempaan yksikköön. Siis anteeksi, mitä? Tässä on paljon esimerkkejä siitä, miten tällaiset pienet yhteisöt on nousseet tämmöisiä aivan järjettömiä ratkaisuja vastaan. Siis eikö täällä ole kukaan mun kanssa taaskaan samaa mieltä? Sofian ongelma on se, että sä menet tilanteisiin alakautta, kun sun pitää mennä yläkautta. Jos otelee alakautta alat luikertelee, niin sä oot kyllä menettänyt pelin ennen kuin sä edes avaat suus. Ja mä aionkin tehdä! Mä taistelen meidän koulun puolesta loppuun saakka! Loistava idea, mikä on sun strategia? Strategia? No siis mulla on ihan hirveesti kaikkia ajatuksia ja ideoita. Herra Jumala, kato nyt ittees, että sä voi mennä sinne tolla tavalla piipittämään, eihän sua usko kukaan. Tämä mun tarina alkaa siitä, kun joulukuussa mun potilaksi tuli mies. Mä tajusin, että sen ongelma oli siinä, että sen persoonassa oli 2 vahvaa ominaisuutta. Toinen oli äärimmäinen pelokkuus sekä epävarmuus suhteessa kaikkiin ratkaisuihin. Ja toinen puoli taas valloittava ja innostava keskustelija. Tiedätkö, kun mä haluaisin halata sua just nyt. Mä en tiedä, kauanko me oltiin siinä. Ehkä muutama sekunti. Tai minuutti. Jotain siinä tapahtuu. Sitten mä tunnustin, että mulla on tunteita sitä kohtaa ja lopuksi mä sanoin, lähtsä sä panemaan mun luokse. Ei saa. Tai siis en mä todellakaan sanonut niin. Mut niin me tehtiin. Mä olin laittamassa sille tekstiviestiä. Siis mä oon todella pahoillani, mut mä en voi tavata sua enää. En mä koskaan laittanut sitä. Mä laitoin toisen tekstiviestin. Mä rakastan sua. Mun on pakko saada sut ihan kokonaan. Tää mun tarina alkoi aika lailla tästä. Kun Julia auttoi mua tässä aika hankalassa elämäntilanteessa. Me oltiin samaan aikaan varattu Leon kanssa sellainen parisuhteen korjaussarja risteily. Ja siitä aiheutuu seuraavanlainen tapahtumaketju. Emmi sun mukkani, kato, tää on sulle enkelilleni! Mä haen lisää juotavaa, otat sä? Illalla me syödään kapteenin pöydässä ja yöllä hytissä, baby! Mä hoitelen sut! Saatana! Aikaa kuluu eikä sitä kuulunut takas. Kun mä käännyin katsomaan sinne baarin suuntaan, niin mä näin, kun se yritti selittää jotain jollekin ulkomaalaiselle naiselle. Niin kuin Iljava tajusin, että se oli unohtanut mut siihen pöytään. Ja se loukkasi mua tosi paljon. Mä käännyin uudestaan katsomaan niiden suuntaan. Ja mä näin, kun Leo suuteli sitä naista. Ai vittu, Leo, mitä tää tarkoittaa? Musta tuntui, että mun läpi meni sähköisku. Mä käännyin katsomaan niihin. Se nainen yritti pyydellä anteeksi ja Leo vaan hiitteli kännissä. Mä tartuin sitä hiuksista ja mä hakkasin sen päätä siihen lasitiskiin. Kuukauden päästä Leo haki yksinvuotelijuutta. Is a blue shoots up through the stony